Tiesitkö? Kuljettaja.fi ammattipätevyyden jatkokoulutuksissa on markkinoiden joustavin toteutus. Aikataulu joustaa tarpeittesi mukaan. Opiskele itsenäisesti netissä joko 1 päivän tai 2 peräkkäisen päivän aikana. Voit ilmoittautua milloin vain ja aloittaa opiskelun valvomamme aukioloaikoina. Aikaa etukäteen varaamatta. Voit keskeyttää opiskelun aina kun se on tarpeen ja jatkaa siitä mihin jäit, kun se sinulle sopii. Sinun ei tarvitse matkustaa minnekään. Opiskele siellä missä olet. Koulutuksen voit suorittaa älypuhelimella, tabletilla tai tietokoneella, etkä tarvitse kameraa tai mikrofonia. Meillä maksat vain loppuun suoritetun koulutuksen ja Traficomin kirjausmaksun. Et mitään muuta. Valitse siis joustavin. Kuljettaja.fi